Toni, Oh! onko se vähän hymyillä? Vitu hauskaa. Hyvä hymy oli kyllä, kiitos. Varmasti. Jahas. Auto tuli maalarilta tänne ja takas kototalliin. Ja se oli vähän reissua itselläni. Täällä on Olli vähän laitellut meille jarrusäiliöitä kiinni ja vähän jarruputkia ruvennut tekee ja pedal boxi sinne on löytänyt paikkansa. Täytyis varmaan käydä koeistumassa, mutta ennen tosiaan tuota reissua niin oli ajatus kasata vähän moottoria alkuun ja siinähän oli sit sama homma mikä oli ton meidän viime syksyn moottorin kanssa mikä vaihdettiin silloin Pesämäellä Mätneseitten jälkeen vaihdettiin tuo lohko. Ja tällä ajettiin loppukesä. Ruvettiin kasaamaan, niin hoksattiin, että tää lohkohan oli nyt sit saman laihalakin. Elikkä jostakin ihmeen ja kumman syystä, niin se lähtee täältä kannenpulttien vierestä halkeilemaan. Tää ei ollut toki niin pahasti, että täällä olisi vielä nesteet mennyt sekaisin, mutta eipä sitä nyt enää uskaltanut laittaa, kun siinä sellaiset merkit jo oli. Niin. Pikapikaa nopeita ratkaisuja ja nythän meillä on täällä pukis sitten taas kokonainen M104. Puretaan se nyt sitten siitä loppuun, että saadaan taas lohko siitä sitten käyttöön. Niin tuntuu, että ei näitä enää ihan joka nurkalla oo, mutta no joo, Oinovin kanssa otettiin ja näpättiin tuo moottorikasa ja siinä ei sitten paljon kerinytkään kuvailemaan mitään ja perus raaka moottori kasattiin ja siihen nyt liimailin sitten tossa eilettäin niin öljypohja ja sitten venttiilikopaan ja Oinovin tekemä imusarjan siihen nyt laito malliksi paikalle. Pitäisi vielä tolle suutintukille tehdä nyt sitten kiinnikkeet, että siellä pysyy sitten suuttimet välissä eikä tuu polttoaineet sitten sieltä pihalle. Ja katsoa vähän, jos siinä on vielä laipois jotakin pientä vinguttelua ja pakosarja olisi tuolla tallissa. Sitä pitäisi vähän vielä hitsailla ja kans vingutella vähän kanavia sitä muotoonsa. Ja meillähän tuli yhdeltä yhteistyökumppanilta sitten tällainen. Eli nyt saatiin tämmönen oikea moottoriohjaus autoon, niin siihen pitäisi alkaa johtosarjaa tekemään. Kans tässä lähipäivinä siitä voitaisiin yrittää vähän kuvailla. Ja täällä on nyt sitten sekä Protopartsilta että Finjektorilta tulleita liittimiä, antureita, taivutussuojia, jne. Hirveät kasat monessa eri pussissa ja niistä pitäisi nyt pystyä loihtimaan sitten ihan pilteemasta. Kävin hakemassa, näitä on aika montaa eri kokoa, mutta tällaista punossukkaa, mikä on hyvää tuohon johtosarjan päälle ja sitten ihan kutistesukkaa oli myöskin kans montaa eri kokoa tarjolla ja aika edullisia. Nämä oli itse asiassa 5 metrin pusseja, niin nää oli aika kiva. Nää ei oikein montaa kymppiä edes maksanut ja näitä on niinku siis ihan joka kokoa. Yritin siinä päässäni miettiä, että mitähän kokoa siinä mahdollisesti tarvii, kun tällaisen johtosarjan tekee, niin tulin siihen lopputulokseen, että ehkä näitä ei kumminkaan ikinä ole liikaa, että ennemmin niitä ehkä on sitten tällainen kasa, kun että se jää joku koko puuttuu tai sitä on polymetriä liian vähän, niin. Tässä niistä nyt sitten edellinen moottoriohjaus meillä oli mikrosquirtti ja siihenkin tein silloin itse johtosarjan, ja tein sen itse asiassa yhdessä illassa ja se oli kyllä sitten sen näköinenkin. Toki se pelasi kyllä hienosti koko 3 vuotta mitä se oli käytössä, mutta se oli vähän sen näköinen, että siitä jonkun verran ehkä kuulin kuittailuakin tuossa huoltoporukalta ja muilta, että niinköhän tommonen voi toimia.
Joo, en muista onko noita kuvailtu, mutta Jannelta tuli noin kuituosat maaluusta. Nekin on täällä kaikki nyt sisällä loput. Mutta niitäkään ei nyt autoa vielä meidän kannata laittaa paikalleen, kun siinä on vähän muutakin kasailua vielä. Pitäisi nuo polttoainehommat kaikki tehdä ja siihenkin pitäisi vielä tilailla letkua ja liitintä vaikka miten paljon. Ja ensin vähän mittoa, että minkälaista. Ja ehkä tänne kasataan syylerit ja vesipumput ensin ennen kuin tähän kannattaa näitä kuituja alkaa laittaa. Voi olla, että käydään testaamassakin ensimmäisen kerran ilman kuituja. Riippuu nyt vähän minkälaisella aikataululla sitä lähdetään lähestymään. Kuorin tätä sen verran, että se menee tuosta, tiedätkö? Jos mä vähän nyrhään tätä. Teen niinku ympärileikkauksen. Millä sä menisit suorittaa? Mattopuukolla, sillä niitä on paljon tehty. Löytyykö vaan mattopuukko hyllystä muuta kuin otti? Kyllä. Eikä täällä ole ruukannut kaikki työkalut olla niin? No joo. Jos hylly on tyhjä, niin potkii lattioita hetki aikaa, niin yleensä jotakin löytyy sitten. Kato, nyt siitä lähti nahka pois. Onko sinun oikeasta kohtaa sitten? En tiedä yhtään. Vitosen reikä. Nafti. Sellainen. Tehdäänkö me vähän muitakin muutoksia tähän? Tähän. Tehdään tarpeen vaatiessa niitä. Tämä kippuraosa halutaan tästä suoraksi. Kippura. Niin kuin sun varpaat on suorassa eikä kippurassa. Niin. Kyllä pystyy vähän kippiristämäänkin, mutta... Saanko mä kysyä yhden kysymyksen? Ei. Mitä sä haluat tietää? Te jos se meidän säätö tapahtuu nyt tätä punaista mollukkaa siirtämällä, niin eikö näitä reikääkin tuu tänne sitten muutama useampi? Joo, mutta tämä nyt on vasta ensimmäinen asento. Voi ei. Klonk. Muistaaksä oliko tää pöytä oli siisti vähän aikaa sitten? Muistan. Siihen käytettiin vähän ajatusta siinä siivoamisessa, mutta se ei tuottanut haluttua tulosta sitten kumminkaan. Joo, ja kun mä kävin Tanskassa, niin tää oli tää pöytä täyttynyt. Kyllä. Meneekö se sinne? Se on siellä jo. Vajeri liikkuu. Yritä tässä metelissä nyt jotakin ajatella. Hyi kauhia. Minkä rauhan palaa? Se minkä sä käyt rälläkäynyt irti. Siihen pöydällä. Mitä sä teet? Tällaisia paskeja vanhaa osia näitä autoa. Rase-osia. Terve! Terve. Onko meillä mukavaa? Tää on taas tämmöstä tuumailua. Mitäs aikaa me elellään? Toukokuun alakuulla. Ensitestit piti olla jo. Joo. Ei ilmeisesti mennyt hyvin vielä. Ei oo vielä mennyt kovin hyvin. Kun on kaikki kesken. Eli siellä tekeentyy vähän nyt kaasulle vielä jotakin stopparia, kun tuo ei tuo pedalboxin runko ei tule kestämään meikäläisen käyttöä, niin tehdään sille oikein hyvä toppari. Ja Tonilla oli täällä sitten... Menneekö vanhaa mummo? On mukava ruveta uusia osia vaan paikalle. Uusia mä en oo nähnytkään. Olikos meillä Olli monta kohtaa vielä to-do-listassa? On. Puhutaan sadoista.
Ei kymmenistä. Uskalletaanko me tehdä semmoista to-do-listaa? Ei. Ei paljon kaikkea pientä. Mm. Onko meillä oikein enää mitään semmoista isoa juttua? Vai onko se vaan Viljalla pientä? Se ei ole iso asia, siinä on vaan ne 100 pientä asiaa. Niin, 100 liitosta. Tulee nyt on vieläkään. Ja polttoainejutut. Niin, löpö ja sähkö. Joo. Onko millä mallilla se projekti? Just tuli takapakkia jonkun verran. Mutta joo, hyvällä mallilla. Lämmintä ilmeisesti on. On. Siis ei se välttämättä ihan paskaa ole. Mutta lämmin se on vieläkin. Ja se mutteri on menetetty. Ei. Minkämoinen se oli? Jaa, löytyy. Selvä. Sulla oli hulluja ajatuksia, että laitetaan jarrunesteitä sinne. Niin, vois kokeilla, että pitääkö nuo linjat. Ne ois nyt kumminkin kiinni. Kaikki paitsi kytkin. Vaihelaatikko on auttamatta vielä tuolla lattialla. Joo, mä tilasin Mikeltä sinne vähän öljyä, niin annetaan sen vielä olla. No joo, tänään olisi nyt sitten tarkoituksena varmaan heittää tekniikka paikalleen tähän meidän kilpa-autoon. Sitä ennen vaihdellaan ZF-öljyt. Ja tämähän on siinä mielessä aika jännittävä tapahtuma, että tää on en tiedä olisiko Salmisen Mika tää hitsaillut 4-5 vuotta sitten ehkä. Ja se on ollut yhdellä omistajalla ennen mua ja se oli saanut semmoisen tittelin joku Suomen äänekkäin ZF. Ja sitten kun se tänne kotiutui, niin se on ollut yllättävän hiljainenkin jopa, että se on se ihmeellinen ääntäminen sieltä johonkin varmaan hävinnyt tässä vuosien mittaan. Mutta siihen ei tosiaan kertaakaan vaihdettu vielä öljyä ja silloin nyt minäkin olen ajanut sille jo 3 vuotta. Niin vilikastaanpas mitä sieltä lähtee tulemaan. No, ropun sieltä jo vähän löysäsinkin, niin täältä voi tulla vaikka pieniä käpyjä. Ei se ainakaan oikein isoa kolinaa kuulu, että kyllä siinä mahtaa ehkä hieman olla jo jonkunlaista metalliakin seassa. No mutta ainakin siellä oli öljyä. Huomenta. Huomenta. Onko sä koko yön täällä ruuannut? Ja iloiset lapsukaiset herätti aamulla. Joo. Tuliko meille taas jotakin Volvo-osia tähän? Meille tuli kuule Volvo-insinöörin suunnittelema hihnankiristysmekaanismi. Ja todettiinko me, että se jopa toimii? Joo, tää on tuttu vinokoneesta. Hitsari Hesasta vaan tuikkas vähän meidän väliykset pois sieltä. Mistäs kaupassa tämä laippa oli? Älä kuvaa sitä. Tehtiin A1 tommonen öljynpaluun putki ja se kivasti tästä sujahtaa. Tuolta välistä tuonne. Downpipe tilattiin.
Se lähtee menemään sitten tästä ja se menee tonne. Kyllä Olli ihmettelee näitä kuvailuja taas. Mitä herranjumalaa. Mitäs muuta? No joo, öljykiertojuttuja pitäisi tehdä. Ja niin tehtiinhän me tolle lauhuttimelle. Tehtiin vähän telineitä uusiksi. Se oli vähän kapiampi tämä uusi, niin rälläköitiin alalta kiinni ketit ja laitettiin uudet sinne. Ja... Oliko tämä joku vieraileva tähti, joka tämän laittoi? Joku Ville sekin taisi olla nimeltä. Nimi ei muutettu. Joo. Osapakettia odotellessa. Mutta kasaan päin nyt ei pitäisi moottoria tarvita enää nostaa pois. Ja polttoainelinjat ja korisähköt. Siitäpä se sitten taas lähtee. Tästähän tuli erittäin hieno onnaseva akkujutut alkas olla siinä vähän hahmollaan. Mut on täällä aika lämminkin. Onko meillä jotakin aikatauluja, milloin meillä on ensimmäiset kilpailut? Onko 4 vai 5 viikkoa? Ei tänä kesänä. Ei tänä kesänä. Niin me tehdään... Tänä nyt on 4 viikko. 5 viikkoa. Ei oo sen kauempaa. Ja sitä ennen käydään tietysti penkissä ja nelipyöräsuuntauksessa ja kyllä mä sanon, että vähintään 2 kertaa ajamassa. Saadaan koe ponnistettua monta eri osa-aluetta. Tähän voi Olli editoida sitten päälle vähän aikaa, kun tuo ahin pyörii, niin jotakin esikammeen romplotusta.